Honorable guests, arvoisat vieraat. It gives me a great pleasure to greet the 20th Kerttu Saalasti seminar. As a graduate of the University of Oulu, this pleasure has some special extra added to it. Let me start by saying a word or two about the woman whose name this excellent seminar bears. Kerttu Saalasti, born in 1907, was the first woman as Finland's Minister for Education. She also had an important role in establishing this university, University of Oulu. Saalasti was a strong spokesperson for regional equality. Saalasti has been noted to say, "Kaipaan asioiden ratkaisuihin enemmän yhteisymmärrystä ja valtakunnallista näkemystä." That is, "I long for a deeper mutual understanding and more nationwide thinking to the way we are seeking solution." This notion of hers is a good stepping stone to the themes of my speech here today. Saalastin toive yhteisymmärryksestä ja laajemmasta katsantokannasta on toive, joka kestää aikaa. Näin myös tänään Oulun yliopiston Kerttu Saalasti-instituutin kansainvälinen yhteistyön voi nähdä osana tätä jatkumaa, mutta vielä eteenpäin vietynä koko maan kattavasta yhteistyöstä on vuosikymmenten edessä siirrytty valtioiden rajat ylittävään yhteistyöhön. Erityisesti Eurooppa ja EU on Suomelle luonteva yhteistyötaho, ja tätä yhteistä synergiaamme on hyödyntänyt myös Oulun yliopiston Kerttu Saalasti-instituutti kansainvälisenä tutkimusinstituuttina. Vuodesta 2020 alkaen instituutti toteuttaa myös valtakunnallista mikroyrittäjyyden verkkokoulutusta täydentävinä opintoina sekä avoimen yliopiston opintoina. Mikroyrityksiin keskittyvänä tutkimusinstituuttina Kerttu Saalasti-instituutti on ainoa laatuaan Suomessa ja kansainvälisesti. Kansainvälisesti tasokkaan tutkimuksen yhteiskunnallinen vaikuttavuus on Kerttu Saalasti-instituutin vahvuus. Pääministeri Marinin hallitusohjelma on eurooppalaisessa koulutustavoitteessaan kunnianhimoinen. Hallitusohjelman mukaisesti EU:n strategiseksi tavoitteeksi tulee ottaa eurooppalaisen koulutuksen nostaminen maailman parhaaksi. EU:n koulutuspolitiikan tulee olla tulevaisuusorientautunutta ja huomioida työelämän muutokset ja digitalisaatio. Kohti tavoitetta on otettu askelia myös koronakriisin keskellä. EU:n päämiesten kesällä saavuttaman EU-rahoitussovun mukaisesti Erasmus-ohjelman budjetti olisi kasvamassa merkittävästi yli 21 miljardia nykyisestä noin 15 miljardista. Tämä on merkittävä panostus koulutuksen ja osaamisen kehittämiseen Euroopassa ja mahdollistaa entistäkin laajemman liikkuvuuden ja kattavuuden sekä muun muassa eurooppalaisten korkeakoulujen vahvistamisen. Myös Suomessa tämä on hyvä uutinen. Suomi on aina ollut niin sanottu nettosaaja Erasmuksessa, eli suomalaiset opiskelijat ovat innokkaita liikkujia. EU:ssa kunnianhimon taso koulutusyhteistyön vahvistamiseksi on todella nyt korkealla. Euroopan komissio julkaisi nimittäin heinäkuussa tiedonannon Euroopan osaamisohjelmasta, jonka tavoitteena on ei enempää eikä vähempää kuin osaamisvallankumous. Osaaminen onkin keskeisessä roolissa vihreässä ja digitaalisessa siirtymässä sekä koronapandemiasta elpymisessä. Syksyn aikana saamme komissiolta kaksi mielenkiintoista tiedonantoa koskien koulutuspolitiikkaa. Tiedonanto Euroopan koulutusalueen kehittämisestä käsittelee koulutukseen liittyvän liikkuvuuden edistämistä ja esteiden poistamista. Tavoitteena on, että vuoteen 2025 mennessä jäsenvaltioiden rajat eivät olisi esteenä koulutuksen ja osaamisen hankkimiselle mistä tahansa EU-alueella. Me kannatamme tavoitetta lämpimästi. Euroopan koulutusaluetta tulee syventää, liikkuvuuden esteitä poistaa ja jäsenmaiden koulutusjärjestelmien yhteentoimivuutta parantaa. Erityisesti täällä pohjoisessa koulutuksen saavutettavuus ja koulutukseen liittyvän liikkuvuuden edistäminen ovat äärimmäisen tärkeitä tavoitteita, jotka turvaavat alueen koulutuksen ja tutkimuksen elinvoimaisuutta. Tulevaisuuden koulutus nojaa vahvasti digitalisaatioon. Odotamme komissiolta myös digitaalisen koulutuksen toimintasuunnitelmaa. Se on keskeinen osa komission laajaa digitaalista pakettia, joka tähtää EU:n digitaalisten sisämarkkinoiden vahvistamiseen ja digitaalisen siirtymän edistämiseen. Suomi katsoo, että jatkossa etenkin koulutuksen digitalisaatioon liittyvät kysymykset tulee ottaa EU-agendalle yhä vahvemmin ja panostaa jäsenmaiden väliseen yhteistyöhön. Kyse ei ole vain kansalaisten digitaalisesta osaamisesta, vaan myös siitä, kuinka digitalisaatio muuttaa koulutusta ja koulutusjärjestelmiä. Hyvät kuulijat, Suomea
Eurooppaa ja koko maailmaa kuluneen vuoden runnellut koronapandemia on jälleen yksi esimerkki siitä, millainen merkitys kansainvälisellä yhteistyöllä on esimerkiksi tutkimukseen. Voitteko kuvitella tilannetta, jossa jokainen maa tuhertaisi yksinään ratkaisua, organisoisi tuotantoketjuja, lääke- ja rokotekehitystä ja hoito-ohjeita tähän globaaliin kriisiin? Ei, kyllä tässäkin tilanteessa olemme nähneet, että meidän kannattaa toimia yhdessä. Meidän kannattaa lyödä viisaat päämme yhteen ja kasvattaa toimintaamme vaikuttavuutta. Kiitos. Thank you all.